Super Ted ja Gorilla. Jossain Lounais-Afrikan viidakossa, kaukana ihmisten asunnalueista ja liikenteen melusta, elää maailman suurin apina, gorilla. Hyvä! Hyvin tehty! Ai Masa! Sä oot niin rohkee! Sun pitäis olla Korkeasaaressa! Mä oon otettu! Tuhansien kilometrien päässä. Ei ole montaa paikkaa jäljellä, missä eläimet voisivat elää rauhassa ihmiseltä. Monet eläinlajit ovat uhattuna. Oh, minä tiedän sen, Super Ted. Haluaisin vain tietää, mikä lintulaji kirkuu tuolla tavalla. Pilkku, tuo ei ole lintu. Se on gorilla. Aha, sen isä on kidnappattu. Lähdemme sinun raketillasi. Ota gorilla mukaan. Mitä? Tulehan nyt. Samaan aikaan Afrikan viidakossa. Ei me satuteta sua, me vaan kaupataan sut sirkukseen. Älä katso mua noin, en mä tätä keksinyt. Irti minusta! Katso! Tuolla on aukeama! Tule! Seurataan sitä! Katso! Hän löysi jotain! Pureskeltuja lehtiä! Hei! Olemme oikealla jäljellä! Tuolla! Näetkö? Se on laskeutumispaikka! Kyllä! Ja renkaan jäljet! Me tehtiin se taas. Kattokaa gorillan naamaa. Tulee ihan häviäjä mieleen. Se ei kyllä tuu viihtymään sirkuksessa. Viihtypäs. Ne pitää se varmasti erossa leijonista. Onnenpatku. Sä et taida pitää häkistä, ethä? Niin, mähän sanoin. Mä päästän sen ulos. Mä saan. Kun vähän jalotella. Noin. Mitä siellä touhutaan? Senkin tollot! Se ei ollut mä! Se oli toi äijä! Masa! Mä häivyn täältä! Niin mäkin! Pois alta! Mutta Peter, ethän sä jätä meitä, Peter! Moikka! Se oli Texas, Peter! Mennäänkö perään? Hoidetaan kone ensin! Tulee! Oi, pehmoiset banaanit! Ei, laske irti! Me syhyäksymme! Luojan, kiitos! Oi! Moottori räjähti! Yritän laskeutua puiden väliin. Jalat alle. Super Ted, tuolla.
Oi ei. No, konstit on monet. Pilkku, minä nappaan hänen. Mä en luovuta vielä, superteet. Hei Pete, ota koppi. Olet aikamoinen rähmäkäpälä. Myöhemmin. No niin, Pilkku. Hyvästele ystävämme. Mitä? Ole kohtelias. Näkemiin, ystävä. Takas! Älä jätä mua! Älä jätä mua tänne kauhean kosteaan viidakkoon! En kestä yksin näitä kauheita matelioita ja käärmeitä!